Hyvää iltapäivää, muruseni. Nyt ollaan saatu laittanut naapureita takapihan laitoissa ja ensimmäinen vessakiltti lopullisesti, tai toinen on jo valmis. Ja tätä reen. Kolmatta vaan saakka tekemään tässä, kun ajattelin, että päivän unet vähän saakka nukkumaan. Ja että tällä niin, väsyttää vähän siellä. Näin ikään. Joo. Söin tuossa äsken vähän sen ja joo, näin ikään. Mutta minä toivotan kaikille oikein mukavaa keskiviikon päivän jatkoa. Ja palataan taas videoiden jälkeen. Moikka!